Arvoisa puhemies, tuossa eduskuntatalon edessä on nyt 32 päivää pitänyt nälkälakkoa kolme, nyt enää kaksi afgaanimiestä, jotka kokevat, että he mieluummin kuolee nälkään eduskuntatalon edessä, kun suostuvat siihen, että heidät palautetaan takaisin kotimaahansa, jossa he ovat joutuneet kidutuksen ja erilaisen muun väkivallan uhriksi. Eduskunta ei ole tähän liiemmin ottanut kantaa. Kansanedustajat alkaa kiertää tuota lisärakennuksen puolesta töihin, kun on niin haljua mennä ohi nälkään kuolevien ihmisten. Mä kysyisin nyt meidän asiasta vastaavalta ministeriltä, joka toistaiseksi on esittänyt huolen vaan siitä, että nämä saattaa liikaa painostaa meidän oikeuslaitosta tällä nälkälakollaan. Et mitä tälle asialle aiotaan tehdä? Nyt on kulunut 32 päivää. Kuinka monta päivää me jatketaan odottelua ja onko nyt puhtaanapitolaitos ainoa, joka lopulta puuttuu tähän asiaan? Ministeri vastaa tähän kysymykseen, mutta kiinnitän huomiota siihen, että alkuperäinen kysymys koski kyllä eri aihepiiriä, eli rikoksesta epäillyn ja aikaisemmin tuomitun karkottamista. Ministeri Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, Suomessa elämme oikeusvaltiossa, jossa viranomaisvalta ja sitten toisaalta poliittinen valta ovat eriytetyt niin siinä mielessä, että maahanmuuttovirasto tekee päätökset turvapaikkakysymyksistä. Ja jos tähän turvapaikkapäätökseen, kielteiseen päätökseen ei olla tyytyväisiä, niin siinä tilanteessa hakijalla on sitten mahdollisuus valittaa hallinto-oikeuteen. Ja näin on myös näiden afgaanimiesten kohdalla. Heillä on valitusväylät käytössään. Ja mielestäni on tärkeää se, että viranomaispäätöksiin tai oikeuden päätöksiin, että ne kohtelevat kaikkia hakijoita tasavertaisesti. Eli se, että käytetään tällaisia äärimmäisiä keinoja, se ei vaikuta siihen päätöksentekoon, ei myöskään tukijoukkojen suuruus, vaan nekin turvapaikanhakijat, joita ei yleisö huomaa tai media huomaa tai julkisuus huomaa, niin heitäkin kohdellaan tasavertaisesti tässä päätöksenteossa. Ja todellakin viestini heille on se, että heillä on käytössään kaikki nämä lailliset valitusväylät ja myös he toivon, että turvautuisivat lääkärin apuun ja lopettaisivat nälkälakon.